Uusiksi pitäisi historian kirjat kirjoittaa. Eivät ne mitään tiedä. Eivät ole oikeita miehiä haastatelleet. Vuosituhansia sitten ennen ajanlaskun aamun koitetta Ounasvaara oli ensimmäisenä nostamassa lakensa sulavan maajään jälkeensä jättämästä vellovasta merestä, päästen siten silmätysten auringon kanssa. Jo silloin minäkin täällä soutelin. On tämä ainutlaatuista seutua. Jos katsellaan samoja leveyspiirejä, näitä napapiirin seutuja missä tahansa muualla maailmassa, niin pelkkää puutonta tuntraahan siellä on. Meillä täällä ilmasto on suotuisa niin kasveille kuin eläimille ja sitä myöten myös ihmiselle. Katsokapa vain näitä muhkeita hongikoita ja niiden varjoissa palkivia porotokkia. Ounasvaaran kupeessa Kemijoki ja Ounasjoki toisiinsa yhtyvät ja vaaroja riittää jokilaaksoa suojaamaan. Vuosituhansia on ihminen täällä työtään tehnyt. Koviahan tämä seutu on aikojen saatossa kokenut. Voisinpa sanoa, että kaiken se on kestänyt, kaiken kärsinyt. Usko on ollut luja ja luottamusta omiin voimiin on riittänyt. Hävityksen keskellä pimiä Matti jauhoi Rymy-Eetulla sähköä ja valoa kansalle. Tuhkasta nousee Feeniks-lintu, niinhän sitä sanotaan. Niin on tämäkin seutu noussut, rakennettu uudelleen ja viimeksi hienosti Poronsarven malliseen asemakaavaan. Mikä näissä selkosissa ja niiden asukkaissa minua viehättää? Samanien henkeä täällä on. Sellaista alkuvoimaa noita rummuilla maustettuna. Peurankin nämä ovat poroksi kesyttäneet. Loitsijat täällä on aina osattu. Jatulin kansa se on tainnut niin hyvin, että ken sattumoisin on heidän asumustensa tykö tullut. Ei sieltä takaisin ole osannut. Mutta ne jatulithan eivät olleet oikeat ihmiset. Voimaa tällä kansalla on, ja kaamoksesta se voimansa saa. Se latautuu valon aikaa varten. Kevät auringon ensimmäisiä kertoja pilkistäessä vaarojen takaa tämä kansa alkaa olla pitelemättömissä. Kilpaillaan, kilpaillaan, kilpaillaan! Vauhti ei kun vaan kasvaa. Sankoin joukoin kansa ryntää valloittamaan vaarojen laet ja viettää juhannusta. Yöttömän yön keskikesän juhlan aikaan ei kukaan ole köyhä eikä kipiä. Haitari soi ja neidon helmat heilahtavat. Juuri kun tuntuu siltä, että kesää voisi kestää loputtomiin, vie sen yksi pakkasyö mennessään. Vehreys muuttuu syksyn ja ruskan väreiksi. Rovaniemen markkinoille veimme Lapin kultaa, sitähän on mulla niin kuin etelässä multa. Vielä kerran ennen ensilumen tuloa kaupungin valtaa karnevaalihenki. Jopa oli kärkkyjiä vaikka millä lailla. Muuttuneet nämä markkinatkin ovat entisestä siitä ajasta, kun uittoporukat tulivat omaan kaupunkinsa kaupantekoon. Ja sitten onkin jo joulu. Minun vuoteni kiireisin työpäivä. Juhlien juhla.
lasten ja kaikkien lapsen mielisten juhla. Hyvän tahdon juhla. Mitä muuta minä sitten olen tältä Kairalta löytänyt? Yrittäviä ihmisiä. Työtä tekeviä. Luonnon raaka-aineita hyväksi käyttävää. Niitä jalostavaa tuotantoa. Kaikkea ihmisen käyttöön ja hänen parhaakseen. Kansainvälisyyttä. Eurooppa on itse asiassa hyvinkin lähellä. Tuhannet ja taas tuhannet matkailijat tänne tiensä löytävät. Kaikki tiet vievät Rovaniemelle, Lapin portille. Kulttuuria. Elävää ja vauhdikasta meno täällä on. Niin kesän lämpiminä päivinä kuin pakkasen paukkuessa talven pitkässä yössä. Minun Kairaani tämä on. Ja minun pääkaupunkini on Rovaniemi. On se meidänkin.